Mä ajattelin, että olisi kiva pitää tämmöstä loppuunmyyntivlogia, semmoista tosi chilliä ja niinku realistista. Vähän niinku, että miten tää arki nyt rullaa tässä. Ja samalla tämä voi olla vähän tämmönen niinku siirtymä siihen, että mitä mä nyt sitten teen jatkossa tällä kanavalla. Ihan kun mä olisin nyt niinku ihan hirveästi postannut tässä muutenkaan, mutta mä en halua ottaa tästä mitään niinku paineita tästä kanavasta, koska tästä on vaan niinku kiva tehdä näitä välillä. Ja silleen niinku mä tykkään just kuvata ja editoida ja niin kuin oikeastaan koko tästä prosessista, niin täältä saattaa tiputella sitten videoita aina välillä. Mutta joo, nyt on siis huhtikuun loppu. Mä oon nyt tässä kuukauden ajan tiennyt, että mä lopetan mun yritystoiminnan. Ja nyt oon alkanut tekemään niin kuin näitä tällaisia lopputoimia tässä niin kuin yritystoiminnan lopettamisessa. Ja tällä hetkellä mulla on vähän yli 300 tilausta vielä siis pakattavana, että siinä on niin kuin aika paljon tekemistä vielä. Mutta mä uskon, että mä saan kaikki tehtyä. Mulla olisi siis nyt niin kuin ensi kuun loppuun asti aikaa saada kaikki pakettiin. Ja tässä samalla pitäisi vielä myydä siis kaikki irtaimisto tuolta, koska mä en tiedä minne mä niin ne laitan muuten. Että pitää varmaan tehdä jonnekin Facebook-ryhmään. En mä tiedä, jonnekin tämän niin kuin alueen Facebook-ryhmään silleen, että hei, tulkaa katsomaan, mitä tarvitsette. Pidä vaikka joku pari päivää silleen, että sinne voi tulla ostamaan niin kuin niitä tavaroita. Mulla on kaikki niin kuin Ikean hyllyjä ja niin kuin sellaisia juttuja ja hirveästi työpöytiä. Ja silleen, nyt on ollut ehkä vähän enemmän stressiä muutenkin elämässä kuin normaalisti, että kun on ollut nämä loppuunmyyntitilaukset ja silleen kaikkia pitää niin kuin suunnitella ja valmistella ja kaikkea semmoista. Mutta sen lisäksi vielä mä luen tällä hetkellä pääsykokeisiin. Mä oon hakenut 6 eri paikkaan. Mä voin laittaa jonnekin tämän kuvan, koska mä en ikinä muista, että mitkä ne on ne mun hakukohteet ja niin viralliset nimet ja järjestykset ja muuta, mutta AMK ja sitten yliopistoon tietotekniikka-aloja hain opiskelemaan ja niihin luen nyt pääsykokeisiin tällä hetkellä myös. Niin se ehkä aiheuttaa nyt vähän tämmöistä ekstra stressiä tässä kaiken keskellä. Niin mä haluaisin saada nämä yrityksen asiat pois alta niin kuin hoidettua ja että mä pääsisin kunnolla lukemaan noihin pääsykokeisiin, niin se olisi kyllä niin kuin aika kiva. On nimittäin jäänyt aika jälkeen, mulla on semmoinen valmennuskurssi tuossa meneillään, mutta tänään mulla olisi ohjelmassa loppupäivän ainakin pitää liveä TikTokissa ja sitten todennäköisesti pakkailen siinä tilauksia. Ja varmaan on niinku iltaan asti töissä. Ja eilen oli aika pitkä päivä töissä. Niin Emmet tuli auttamaan mua töissä. Niin me mentiin joskus 10 aikaa ja sitten mä heitin Emmetin kotiin. Ja sitten mä menin itse vielä töihin ja lähdin sitten joskus 7 itse. Tai 7-8 aikaa itse kotiin eilen. Niin on tässä kyllä aika paljon tehty. Voin näyttää vielä, mitä mä tein eilen. Mä nimittäin ompelin aika paljon, niin mulla on täällä siis ne kaikki ponnarit mukana. En mä sitten tehnytkään enää kotona oikeastaan yhtään mitään töitä, mutta mä olin aika poikki kyllä sen työpäivän jälkeen. Että ehkä se on ihan ymmärrettävää. Mulla on siis tämmönen niinku täys Ikean kassillinen täällä ponnareita. Ja mä tällä hetkellä ompelen siis töissä silleen, että mä teen niinku jokaisen värin tai niinku jokaisen kankaan, mitä mulla on, niin ompelen loppuun asti. Että tässä on niinku kaikki, mitä on koko sitä kangasta enää jäljellä. Mä taisin jäädä tähän, kun mä lähdin. Että nämä ninaponnarit on mulla vielä ompelematta. Mutta niinku, että nämä kaikki on sitten ommeltu. Tuossa mulla on kuminauhakin mukana, että olisin voinut kuminauhtaa, mutta ei kyllä ollut yhtään energiaa enää eilen illalla. Että ehkä tää oli ihan hyvä päivän työ. Ja sitten Emmetin kanssa pakattiin tilauksia eilen ennen kuin mä aloin ompelemaan. Ja sitten kans yksi juttu, mitä mä oon miettinyt tänään tosi paljon, on, että mikä mun käyttäjänimi voisi olla sitten, kun mä siirryn niinku yrittäjäkontentista semmoiseen niinku mun oman elämän kontenttiin tai niinku semmoiseen lifestyle-kontenttiin, niin mä oon nyt ehkä löytänyt semmoisen käyttäjänimen, mikä tuntuu hyvältä ja niinku, että se oli semmoinen kiva käyttäjänimi. Ja siis mulla on tässä nyt vielä hetki ennen kuin mä voin edes lähteä töihin, koska mun pitää ottaa, että pyykinpesukone pyörii. Niin mä aloin nyt suunnittelemaan niinku mun silleen uutta brändäystä, koska nyt kun mun ei tarvii miettiä sitä, että miltä se näyttää niinku silleen verkkokaupan näkökulmasta tai sillä tavalla, niin mä haluan nytten päättää mun niinku brändivärit ja sitten niinku tämmöiset brändifontit, mitä mä käytän ja niinku tällaiset asiat, niin sen perusteella, että mistä mä niinku itse tykkään. Ja sitten pitäisi keksiä varmaan jonkunlainen niinku logo, vähän niinku silleen niinku YouTubeen ja tälleen. Mut varmaan vaan vaihan sitten jonkun niinku selfien niinku mun muihin someihin. Mut silleen kun YouTube tarvii niinku sen bannerin kuitenkin ja niinku sellaisia asioita. Ja tästä säästä. Taas onpa sentään ei lunta, että kai sekin on positiivista.
No niin, mä pidin just 2 tuntia liveä ja mä kuminautin siinä noin kaikki ponnarit, mitkä mä ompelin eilen. Ja tuli ihan mukavasti näitä tilauksiakin. 8062 on tällä hetkellä tuossa laskurissa. 30 tilausta tuli tässä niinku liven aikana. Saatiin varastoa taas tyhjemmäksi. Ja niin, nyt mä ajattelin, että mä voisin ommella vähän lisää ja ottaa ne sitten ehkä kotiin taas mukaan. Ja huomenna voisin pakkailla taas tilauksia. Itse asiassa vielä ennen kuin mä aloitan ompelemaan, voisin laittaa nämä kaikki ponnarit, mitkä mä oon äsken kumina ottanut, niin tänne hyllyyn, jos ne vielä mahtuu. Niin, nyt on kaikki täällä telineessä. Ei kyllä ihan hirveästi niin kuin jäänyt tyhjää tilaa. Täällä on oikeastaan kaikissa niin kuin jotakin, edes 1 ponnari. Niin tää on nyt aika täys. Pitäisi vaan alkaa pakkaamaan sitten näitä tilauksia. Mutta mulla on vielä ihan jonkun verran kyllä näitä ommeltaviakin, että pitää sitten alkaa lopuksi täyttämään nyt näitä. Täälläkin alkaa olla jo jonkun verran, mutta tältä näyttää nyt tällä hetkellä tää varaston tilanne täällä. Mä ajattelin nyt, kun mulla on vihdoinkin aikaa ihan vaan ommella, niin tehdään nämä kaikki vetoketjuponnaritilaukset. Eli mulla oli 1 tilaus, missä oli 2 vetoketjuponnaria ja ei mitään muuta. Ja sitten mulla on 1 jälleenmyyntitilaus, missä on vetoketjuponnareita, niin mä ajattelin tehdä sen sitten seuraavaksi. Siinä olikin vähän enemmän niitä. Siis kello on nyt 9:30 ja mä sain vihdoin ommeltua nämä kaikki vetskariponnarit. Mä en edes tiedä kauan mulla niin meni tässä. Joku 2 tuntia varmaan. Mutta siinä ajassa sain nyt noin 11 ponnaria ommeltua. Tää on hyvä, koska mä oon stressannut noita tosi paljon, että saanko mä ne tehtyä ajallaan. Niin nyt ne on ainakin tehty. No niin, nyt on käyty vähän kaikkialla tässä aamulla. Sitten olisi aika mennä töihin. On ollut kyllä aika täys aamu tässä, että on käyty niinku psykologilla juttelemassa ahdistuksesta. Mä nyt ekaa kertaa myös vähän julkisemmin silleen puhuin siitä tänään. Laitoin Instagramiin niinku storyin tästä, että kävin ahdistukseen vähän hakemassa apua. Se on ollut kuitenkin niinku tosi pitkään mun elämään ja arkeen niinku vaikuttava asia. Halusin nyt vähän kanssa avata sitä, että vähän niinku mun jaksamista ja semmoista. Et joo, oon mä niinku liveissä puhunut TikTokin puolella siitä aiemminkin ja tollasta, mutta en oo ikinä niinku postannut siitä sillä tavalla mitään. Ja se tuntuu aina niin paljon virallisemmalta jotenkin. Mutta joo, niin nyt on hoidettu asioita. Mä lupasin, että mä tällä videolla nyt vähän realistisemmin tai silleen niinku syvällisemmin puhun asioista ja näytän vähän niinku mun arkea ja tämmöistä vähän niinku taustaa tässä loppuunmyyntihässäkässä. Niin ehkä senkin takia nyt sitten halusin vähän avata tätä niinku, no esimerkiksi sitä, että miksi mä en ole tällä hetkellä töissä, vaan menen niinku töihin vasta tälleen 11 aikaan. Mutta joo, että mun arki tällä hetkellä muutenkin koostuu aika lailla siitä, että mä käyn töissä ja sitten mulla on judoharrastus, joka vie multa 3 iltaa viikossa. Ja nyt tämän niin kuin ahdistuksen takia mun on ollut vähän vaikea toimia arkisissa asioissa myös. Esimerkiksi hoitaa niin kuin kotiaskareita ja tehdä ruokaa, muistaa syödä, kaikkea tällaisia juttuja. Ja sitten, että jos mulla on niin kuin päivällä joku meno sovittuna, no esimerkiksi noi treenit, se vie multa tosi paljon ajatusta päivästä. Että esimerkiksi tänään niin mä joudun miettimään koko ajan sitä, että monelta mun pitää lähteä vaikka töistä, että mä kerkeen treeneihin ja niin kuin kaikkea tommoista. En mä tiedä, se vie tosi paljon energiaa tällä hetkellä. Niin kuin normaalisti mä en todellakaan mieti asioita näin paljon. Tai se ei vie multa semmoista jaksamista, että jos mä oon illalla vaikka menossa johonkin. Yleensä mä oon pystynyt päivällä niin kuin toimimaan kuitenkin sitten. Mutta nyt se vie myös tätä päivän niin kuin työaikaa. Nyt lähdetään töihin. Mä ajattelin todennäköisesti keräillä vähän tilauksia, että mä pystyisin sitten viikonloppuna livessä pakkaamaan niitä. Mun olisi nyt viikonloppuna tarkoitus pitää semmonen mysteeripaketti myyntilive TikTokissa. Mulla on siis palautuneita paketteja, mitä ei ole ikinä noudettu. Ja niitä on siis vuodelta 2022 asti. Niin siellä saattaa olla vaikka mitään ylläreitä. Niin ajattelin laittaa ne sitten myyntiin erikseen sellaisena yllätyspaketteina. Ja niistä tunnuttiin ainakin viime livessä olevan tosi innostuneita. Niin odotan sitä kyllä itsekin. Ja nyt on tiedossa myös toi vikapäivä, kun verkkokauppa on auki. Siitä on aika haikeat fiilikset, koska nyt jotenkin mulla on ollut kyllä tiedossa, että mä lopetan
ja kaikkea tämmöistä. Mutta sitten jotenkin nyt kun on toi virallinen päivä, kun verkkokauppa sulkeutuu ja se on jo ensi viikolla, niin siitä on jotenkin semmonen just niinku haikea fiilis. Ja tosi outoa sit pitää liveä sillä tavalla, että verkkokauppa ei ole auki, että mulla ei vähän niinku ole mitään myytävää. Ootan kyllä silleen niinku jännityksellä ja toisaalta innolla niinku sellaisia livejä, missä voi olla vähän rennommin. Että ei tarvii miettiä koko ajan sitä, että pitäisi olla mainostamassa jotain. If it's all a simulation, I'm setting. There's no need to fuss about it. Lost my drive, I don't even feel alive. Was I programmed to live without it? It's time to level up. Do things I never done. No need for player two. Still working on player one. Heart ain't broken, but it's bent. Tried to open up again. Gave and never got the same. Love's a losing game. Yes, it's a game. Yhden mysteeripakettiin kasaan sen, eli mä kerään nyt tuolta avaan kaikki paketit, mitkä on palautunut, ja sit mä teen niistä tämmöset mysteeripaketit, mä kirjoitan tämmöset mysteeripaketit, mä kirjoitan näihin tuon arvon, ja sitten laitan näitä tuonne verkkokauppaan, ja nää tulee sitten todennäköisesti checks come through. I thought it was a race. No one's in my lane. Gone without a trace. Yeah, yeah. Set it my own pace. I know one thing for sure. Nobody's invincible. You wanna be perfect, but nobody's been there before. Validate yourself. Cause these trends are gonna change. Then move on to someone else. Now it's game. Over. I've got nothing left to lose. I'll just
3 a.m. I couldn't fall asleep again. Been overthinking all the little things I've said. I'm sleep deprived almost every night, and I wish that I wouldn't think instead. I know the sun is up and I got things to do, but I don't think I got the energy to move. And I go back to the dreams again, but I shouldn't be sleeping when it's still right now and I'm stuck in my bed. Feeling now and I'm stuck in my head, 'cause I've been just not all on my own when I should make my way out. My home is still right now, gotta open my eyes. Still right now, can't be wasting my time just thinking about what I should be thinking of. And it's about time that I get. I stop staying in the same bed. I need a kickstart just to change this. I don't wanna waste a minute on the basics, but it's keeping me feeling so amazing. Stop and stretch, brush my hair, always looking like a mess. Oh, and maybe I could go and do the rest. Give it a little more faith, I'll be set. And I hope that you'll miss it as I stay like now when I'm stuck in my bed. Day and night, never feeling my best. I know, oh well, but this time will not be the same. It's still right now and I'm stuck in my bed. Still right now and I'm stuck in my head, 'cause I've been just not all on my own when I should make my way out. My home is still right now, gotta open my eyes. Still right now, can't be wasting my time just thinking about what I should be thinking of. And it's about time that I get